Mainostus. Ei vittu. Millä? Noniin. Tervetuloa! Tänään ollaan lähdetty Turusta. Kello on 14.39. Meillä on 3 pokea mukaan ja 3 miestä. Ja me lähdetään vallottaa nyt Helsinkiin. Tervetuloa Kivihovi. Oota, joo. Oota. APC Kivihovi. Vapaat nyt. Ja Mauno. Mauno koira. X2. Joulumauno ja normimauno. Taas Slay Mauno. Se on Sleimauno. 10. 15-11. Kultanen. En oo kilpiä ei saa näkyä, mut on poltettu kummiin. No mennään nyt oikeastaan Ei, mun pitää esitellä vielä. Nyt esitellään. hyvä esitys. Kaikilla on uudet renkaat. Noin. Hyvä renkaat. Sit Sitten joo. Nopet. Raapaseiku. Oi. Ja kolisee. Mene nyt saatana siitä. Tonne oikein. Ui vittu, täällä on mopoja. Niin on. Sit tuolta Rimpikyltiä ollaan tonne sprittiin. Eikö bike-tiimi? Tossa. Noin vittu rummi. Laitaanko me kärry tohon? Siinä on, mikä tää oli, Miko? Tähän. Saat se tähän jotenkin rummi. Nyt ne hieroo silmiin kun meitsi sen teki. Nyt kattoo kierro kun meitsi eteni. Yksityisyys varalus kiva meni. Nyt kotvassa kyynelee pyyhisi peli. Vuonna on taas yli puukattu. On tehnyt vaan töitä ja tuulannut. Jos aihe on fyysinen mä puulaan. Siksi myös laajemmas yli Siinä on synyt pöni, halu juosta mun mukaan. Igeserit muija, tuolla mun kuvaa. Vaan niinku pääsiäinen anna ruohoja munaa. Ennen myy tuotteet, nyt mä oon se tuote. Tavoitteena on tehdä joku 50 kivi vuodessa. Sulla multimiljonäärit, se on se mahdollista Suomessa. On ainoa mun koulusta, joka menestyy nuoreen. Laitoin tarjouksen kämppään, jos on oma ranta. Keskeltä skutsi ei löydä ees kartan. Jos ottaisit diili, niin mun jussit taas halvan. Veikani maksa kuin räpillä eikä karnal. Loppupeleissä
Off a nigga like a BBL. Slide all day like a CDL. Heart skip a beat like a CD player. Fuck a classy bitch, I want a ratchet bitch. Give me a city girl. I'm capping for Tell Dre, I'm a shell of the young nigga rock up world. Come on, wrist, kiss, chain, kiss, like my man was tripping. Memphis nigga, talk with a slur, she say my grandma different. Well, come get me, my name Benny, nigga, I wasn't in it. Fuck the judge, nigga, I'm lyric. I be dying to see this. It's the pack and never lacking. Run up, get your issue. Your guns clapping, pussy grabbing, Donald Trump militia. Pants sagging, mama nagging, like a raided nigga. My bitch like a backwood, yo like a switch. Bitch, I'm a pistol back, yeah, was cracking pipe, baby, go mix it fully all the way off the equipment, scope, so I don't miss. Ask the city about me, nigga, they gon' tell you I've been spinning. On the street, who got more killers? Know them pussies ain't the feeling. Anyway, I just made 50K, spent 30 on my business, other 20 on my image, like 3K walk for my kids. I was just fucking a bitch, now I have convos about business. Real estate and gaming issues, doubled up, ain't need a witness. Think I'm a hoe, come and show me, been ballin' to number, no killers, that's what was wrong. Just shot by shoulda, got Kobe, so if you don't know me, it's best to walk like a few trouble. 600 my hood, I control it, and if you ain't know it, just come to my block and I show it. No snakes in my grapes, I'm more here, nah, I ain't going, you kick that back door and I'm blowing. Ayy, when you know really Donald Trump militia. Pants sagging, mama nagging, like a raided nigga. My bitch like a backwood, your whole life a switch. Vittu mä vedän pepotteeni tänään koko kehoon. Things I never seen a nigga name Bigfoot in the home I need. Keep the back door closed, got a light, throw away the key. We can be a state of where you turn it, but I ain't got my skis. 2023, we got built-in switches on the bleeds. Drink it, don't ask, we take shit like a blood, we take shit. Nigga lay shit, keep it shoes tight, know some niggas trip, they can run right. You don't think so, we throw. Hello YouTube! Seuraavaksi näytetään miten vedetään vauhtiampo epäonnistuneesti. Tutorial! Tutorial. Mulkee front brake, then gas, then the front tire slips and then you... Tervetuloa. Meillä on nyt ruokatauolla. Kello on 19.4. Jatko. Meno on ollut hyvää ja poliisit ei oo härnännyt. Mun käppäri räjähti ja nyt me ollaan syömässä ja joo, nähdään ensi suoraan. On väsyneen näköinen jätkä.
was cracking paper, he go missing. Fully auto ARP, equipped the scope so I don't miss. Ask the city about me, nigga, they gon' tell you I been spinning. On the street, who got more killers? Know them pussies hate the feeling. Anyway, I just made 50K, spent 30 on my dinners, other 20 on my image, like 3K walk for my kids. I was just smoking in the bitch, now I have combos about business. Real estate and gaming interest, doubled up, ain't need a witness. Think I'm a hoe, come and show me, been ballin', just nothing, no killers, that's Hoopers and Rollers. With this shop, I shoot like I'm Kobe, so if you don't know me, Luistata enemmän. I control it, and if you ain't know it, just come to my block and I'll show it. No snakes in my grass, cause I'm more here, now I ain't going. You kick that back door and I'm blowing. Ayy, who you know really had it? This pistol on me, so I'm saying my mama don't like it, I told her it's fast. Niggas face so it's best that I had it. Thought the last bitch I hit, she was average. But my new bitch, I swear she the baddest. You know that you know I'm from Dallas, my home with the magic. So nigga, you know we pistol packing, never lacking. Run up, get your issue. Guns clapping, pussy grabbing. Donald Trump militia. Pants sagging, mama nagging. Like who raided nigga? My bitch like a backwood. Your hoe like a swish. Ei oo lämmin. Lassi! Lassi, tasota! Tasota! Paukuta! Paukuta!
GoPro päällä! Varför leker en ängel? Hon älskar land och sen knulla i sängen. Vill du vara tyst men du räcker i vännen. Alla vet om du bara kolla på henne. Kontrakt är med, vill ha mer, vill ha 1 miljon och min syster ska med. Så var tyst nu din idiot, du verkar vara ett sken. De hatar där på nätet, det var jag som blev en chef. Nu jag har blivit en man, para kommer para. Ei vitus. Laita käyntiin. Laita käyntiin rauhallinen ja... Se on niin kuuma. Mutta me jää. Mut yllytettiin ja... No niin, no sit tässä kävi näin, et kyllähän varmaan... Tää on meidän kaveri. Moro. Kyllä varmaan kaikki ymmärtää, että sen ei kuulu näyttää täältä. Vittu mitään tietoa. Me ollaan ensinnäkin Turusta. Justus osti uuden mopon äsken. Joo, se on... Justus haukkos mun mopo, mut tässä Justuksen mopo. Sitten... Ei kun mitä se meni? Joo, selitä sä eikä näin. Powerade. No niin, ota uusi. New take. Ei, se on tää sama. Oh, okei. Okay. Nyt mä haukon. Ja vittu pyörä hajois, vittu mitä paskaa. Tässä Justuksen mopo.
Stark Varg. Ja sit kat silleen. Lyö tuon kameraan. Noin. Yes. Meille tuli kylmää. Lämmitetään vähän käsiä. Lämmitetään vähän. Sillä fiiliksillä. Tämmönen perusarmit. No niin, Turku on parempi. Joo. Traaginen kalusto ongelma on tapahtunut. Onneksi ihmishenkiä ei ole vaarannettu. Ui. Tää mun, oottakaa. Mä laitoin jo. Tähän mun miikki. Ja vittu on valo! Semmonen läppäleensä mun silmään. Kun Manne varasti sen. Voi ei rasistisia juttuja.